tapaa noudattaa puheenjohtaja. Haluan myöskin toivottaa hyvää joulua ja esittää kiitokset valtuutetuille tästä kuluneesta vuodesta, johtoryhmälle erityisesti ja erityisesti kunnanhallitukselle. Euran kunnanhallitus on puheenjohtajana, kun on päässyt seuraamaan kunnanhallituksen työtä, niin kriisitietoinen, tunnistaa ja tietää, missä kansainvälinen talous ja Suomen talous ja euron talous menee. Tämän olen kyennyt havaitsemaan, että tätä keskustelua kun on käyty. Meillä on oikeastaan hyvä talousseuranta, joka kuukausittain antaa mahdollisuuden tietää, missä vene kulkee ja onko vuotokohtia tai onko jotain olemassa. Hallituksella on hyvät tiedot ja on myöskin aika hyvä tahto yrittää saada tätä taloutta vakautettua. Mehän kokoonnumme tammikuussa 2 eri kertaa. Toinen on valtuuston järjestäytyminen ja kunnanhallituksen valinta. Ja sitten myöhemmin kokoonnumme arvioimaan Euron ja Rauman mahdollista yhdistymissopimusta ja sitä tilannetta, missä vaiheessa tämä kuntarakenneselvitys on olemassa. Mä vetoan nyt kaikki valtuustoryhmiin, että te ennen näitä kokouksia päivitätte ja selvitätte, mikä on tämä taloustilanne, minkälaisia on ne rakenteelliset uudistukset, joita te haluatte ja joilla voidaan tehdä ne korjaustoimet. Tämä talousarvio, kun me nyt käsiteltiin, tähän auttamattomasti johtaa siihen, että me ajaudumme, ellei jotain nopeasti tehdä, me ajaudumme yhteistoimintaneuvotteluihin. Sen tähden olisi suotavaa, että silloin kun valitaan hallitus ja valtuuston puheenjohtajat, ennen käydään tämä keskustelu ja siirretään se tahtotila, joka valtuustoryhmissä on, näiden henkilöiden taakse, jotta he voi sitten lähteä viemään sitä yhteistä tahtoa, joka teillä on olemassa. Mehän vuosittain hyväksymme talousarvion yhteydessä myöskin seuraavat 2 vuotta, ja niin teimme viime vuonna ja niin tehtiin ennen sitä. Eli kaikilla valtuutetuilla pitää olla varsin hyvä tieto siitä, mikä tulee olemaan seuraavan vuoden osalta. Tämä budjetti ei kovin moneltakaan osalta poikkea edellisestä budjetista. Hyvin pienet poikkeamat. Ja kansanvallan kannalta on ehdottoman tärkeää, että valtuustoryhmät selvittää, missä me mennään, millä tavalla mennään ja mihinkä me ollaan menossa. Niin kuin mä totesin, kunnanhallitus saa ajassa olevaa tietoa ja kunnanhallitukselta pitää olla mandaatti toimia valtuustoryhmältä. Ja jotta tämä yhteistyö on mahdollista, niin sitä pitää kunkin ryhmän vaan tiivistää valtuustoryhmän ja valtuustoryhmän välillä. Tämä vuosi on ollut haasteellinen. Meillä on ollut tietynlaisia asioita, joita me itsekin on osattu sotkea vielä pahemmiksi. Meillä on ollut Eurajokeen liittyviä kysymyksiä, jotka osittain on johtunut jätevedenpuhdistamosta, ja sitten meillä on ollut monia muitakin asioita. Tämän euron vetovoiman ja kuvan kirkastamisen kannalta meidän pitäisi nyt, kun on vaikeuksia, enemmän hitsautua yhteen. Ei hakea syyllisiä, vaan yrittää löytää ratkaisuja, joilla tästä päästään eteenpäin. Mä oon tullut vakuuttuneeksi siitä, että puhumalla tämä asia ei eteenpäin mennä. Tarvitaan päätöksiä. Mä pomppaan hallituksen puheenjohtajaa, joka parina vuonna jo on todennut, että tarvitaan rakenteellisia uudistuksia. Ja ne rakenteelliset uudistukset, ne ei ole vain 1 tai 2 asiaa. Ne on lukematon määrä asioita. Ja ellei me näitä pystytä tekemään, niin ne tekee sitten raumalaiset tai valtiovarainministeriön virkamiehet. Ja mä luulen, että meillä kuitenkin pitäisi olla paremmat tiedot, miten näitä asioita vakautetaan ja mikä on eurolaisten asukkaiden tahtotila, mistä he viimeksi haluaa pitää kiinni. Eli kun on vaikeaa, niin silloin pitäisi enemmän löytää toinen toisemme, eikä niin, että hakee syyllistä ja kuvitella, että jossakin toisessa ryhmässä tai toisissa henkilöissä tämä vika on. Eli vetoan teihin kaikkiin, että
vaikka väliin hiukan potuttaa ja kispittää, niin yritetään pitää mielessä se euron ja eurolaisten asia. Ei nämä ongelmat, jotka meidän käsissä on, näitä ei voida niin kuin siirtää maton alle, vaan meidän pitää ne niin kuin tavalla tai toisella ratkaista. 2-3 vuoden päästä tilanne on toinen. Meillä ei meidän tarvitse puhua täällä perusturvan asioista. Ne on toiset, kun hoitaa ne asiat. Kunnilta otetaan järjestämisvastuu pois. Sama tulee olemaan lukionkin osalta. Meillä on vaan entistä vähemmän sitä puheoikeutta ja mahdollisuutta niin kuin vaikuttaa näihin asioihin. Ja varmaan lainsäätäjä osittain on lähtenytkin siitä, että ei näitä rakenteellisia uudistuksia pystytä tällä tavalla tässä kansanvallassa viemään eteenpäin, vaan sitä päätösvaltaa pitää antaa niille henkilöille, jotka on niistä palveluista vastuussa. Ne näkee ne kokonaisvaltaisemmin. Mutta haasteet on kovat, mutta meidät on valittu sen tähden, että nämä haasteet niin kuin hoidetaan. Ja minä luotan teihin ja teidänkin kannattaa joskus luottaa allekirjoittaneeseen. Kiitoksia kunnanjohtajalle, sihteerille ja johtoryhmälle. Älkää antako periksi. Ilman teitä kuitenkaan ei niin kuin pärjää. Kaikki päätöksenteko tapahtuu esittelystä ja virkavastuulla se esittely niin kuin tapahtuu. Vaikka väliin niin vieritetään syytä ja vastuuta yksistään niin kuin sinne, niin kuitenkin yhteisessä veneessä niin kuin ollaan. Meidät on valittu tekemään päätöksiä, mutta aina pitää päätösehdotuksen pohjan tehdä virkamiehen ja te olette vielä niin ahtaamassa raamassa menestystä vaativassa tehtävässä. Minäkin toivotan kaikille hyvää joulua ja ennakkoluulotonta uutta vuotta, jolloin aika nopeasti maailmaa kuluvaa kello käy. Me muuten tavataan näitä samoja asioita edessä heti tammikuussa. Ja mä odotan teiltä silloin selkeitä vastauksia, millä tavalla taloutta niin vakautetaan. Nyt me hiukan lakastiin roskia maton alle, mutta ne ei siellä muuten pysty. Kiitoksia. Tämä palavero päättyy. Se